koskaan nähnyt tämmöisiä niinku kantikkaita maito. No tää on. Joo. Joo. Ne on vanhoja. En ole kukaan tehnyt, että tämmöinen on ollut olemassa. Tää ruukki vai? Niin. Vai tai tommoset? Ei, Pilneisissä vai Fiskassa, missä se on, sen mä oon tiennyt. Fiskarssahan ostihan sitten tätä jossain vaiheessa. 63 osti Fiskarssa tämän, mutta sitä ennenhän tämä oli Kellokosken tehdas. Marie Frost-Brugsen alkuperäinen nimi on aikoinaan 1700-luvulla tehtaan ja siksi tämä Marie Frost-Brug vietiin ympäri maailmaa, että siinä on barrakuda. Joo. Afrikan malli, Havaiji 1. Siitä sitten vähän nuorempaa sarjaa armeijalle. Tämmöiset oli meidän isälläkin. Joo, Nykyään lusikkahaarukoita. niitä kanssa on. Sitten noita linjapihdit on ihan tavallisessa tuotannossa, mutta niissä on se SA-leima. Niin niistä vielä mehiläisten hoitoa, niin on tuossa sisällä, nämä mihin laitetaan ne Kennot pystyy kennot, joo. joo. Ja sitten tuossa on toi Niillä pyöritetään. hihna puuttuu nyt tästä. Joo. Ja täältä tulee sitten se valmis punaja ja sitten on noita hoitovälineitä erilaisia. Niin tuossa lukee mehiläishoitajan välineet, joo. Ja sitten tässä on esimerkiksi savuttaja, missä sitten niin saatiin niitä mehiläisiä Vähän tainutettua. vähän niin kuin tainutettua, että ne Mitäs tuo piikki on? Se on semmoinen, millä on mehiläisvahaa Joo. kaavittu sitä ylimääräistä. Teemat saattaa olla kuluneita. Ja sit näissä puntareissa, jos ne on ollut niin kuin, tässä ei esimerkiksi jostain syystä tää 1890-luvulla niin tämä siirtyi sitten Karlanderin suvulle, että hänen isä ei ole mukana tänne. Ja sitten Torsten Totti Karlander oli vuodessa 1934 sitten tehtaanjohtajana vuoteen 1963. Hän eli yli 100-vuotiaaksi ja oli hyvin toimelias mies niin monella saralla, että se on silleen, että on vaikea, että kyllä niin kaikki on tietänyt. Niin tehnyt, vaan hän teki aina niin kuin, kenelle halusi, että tämä on mun äidille tehty, että ihmiset sai maksaa sit, jos ei ollut rahaa, niin sitten ei maksanut mitään tai maksoi sitten enemmän, että se oli vähän semmoinen vapaaehtoinen. Ja sitten ne on aina Printsitsa, nimenomaan Zetalla jostain syystä hän kirjoitti nämä. Entäs tää tässä alla oleva sitten? No mä en oikein tiedä, jotenkin ajattelin, että se olisi ollut vuosiluku, mutta sitten siinä voisi lukea, että tekemä myös. Niin justiin. Se on vähän jäänyt epäselväksi, mitä se tarkoittaa.